Niin. Mihinkäs sitä sitten jäätiinkään? No ainakin Claire on kuolleena. Puolikuolleena. Perusmeininki. Mitäs mun nyt pitäisi sitten tehdä? No mä pääsin tänne justiin. Kävin tuolla alhaalla. Mulla on tää ryöri. Eli mun pitää mennä sitten varmaan sinne laivalle. Takaisin. Onks täällä mitään muuta? Mä edes näe mitään tässä satanan pelissä. On niin pimeä. Et jos en löydä tavaroita, niin sitten... Sitten ei voi mitään. Eli takaisin seikkailee. Mikä ase mulla on? Pistooli. Onko sölmän näköinen pistooli muuta? Se on täältä alas. En mä mihinkään muuallekaan pääse. Kaikki on lukossa. Ja tuo mä kävin jo. Se oli ärsyttäviä lepakoita. Käydäs kattoo nyt uudestaan vielä. It's all dried up. The toilet is made out of marble. Tuolta ne lepakot tuli sisään tuolta ikkunasta. Tai kolosta. All right. Mennään sitten. Mitä helvettiä? Steve? The Creep? Onks sä täällä, Steve? No, ainakin täältä kuuluu ääntä ihan helvetistä. Saaks arvata, se meni ottaa ne satana aseet, mikä kiiri otti. Dumbass. Steve is suffering. There's a message on the control panel. When two pairs complete, my anger will subside. Operate. Two pairs. There are switches. Niin. Eli joo, tää on tota... Nämä. Handgunit, niitä oli 2. Sitten magnumeita oli 2. Noista mitään muita ollut 2. Joo. Steve! But I found something, thanks to you. Looks cool, huh? Oh, I need those. Give them to me. You gotta be kidding. I found it, and I'm keeping it. Fine. Let's make a deal. I'll trade you for something fully automatic. See you around, Claire. Adios. Hey, wait, Steve! Se on kyllä ihan urpo äijä. Mä väärin sulle. No mulla ei se ollut ne automaattiaseet siellä... Siellä... Mitähän olisi tapahtunut, jos mä olisin ottanut noin? Varmaan olisi kuollut. Se olisi ollut ne automaattiaseet, mutta se häipä menee eikä antanut mun antaa niitä. On niinku urpo äijä. Siis ihan oikeesti.
ei ole kyllä niinku mitään, mikään ihan hirveen tota... No mitä nyt? Snaipaa! With my operation. What are you talking about? You let yourself be captured so you could lead your people to this base. I have no idea what you're babbling about. You don't fool me. I am Alfred Ashford, commander of this base. Oh? Just. You must be one of Umbrella's lower level officers if you're in command of a backwater base like this one. How dare you! The Ashford family is among the world's first and finest. My grandfather is one of the original founders of Umbrella Inc. Mhm. Sä vaikutat ainakin ihan urpolta kanssa. Now tell me, why have you attacked this installation? Attacked? Shortly after you arrived, my base was attacked. You must have informed your people of its location. I still don't follow you. I really don't know anything about that. Unacceptable! How can you deny it? My base has been destroyed. And thanks to you, the experimental T-virus was released, creating countless zombies and monsters. Tell me, who do you work for? Who sent you? Have it your way, then. You're just a rat in a cage anyway. I'll be sure to keep you entertained before I dispose of you. Kenelle tässä nyt pystyisi niinku oikeasti työskentelemään, kun joku hyökkäsi? Siis ensinnäkin tämä siepatti ja tämä jäi tänne. Mä muuten kyllä. Se meni tonne ylös, mutta... Jääkö? Tämähän oli se, joka siepattiin. Miten tää nyt voi kenellekään työskentellä, joka olisi niinku tänne tiennyt tai tehnyt mitään? Ne hyökkäs, kun tää oli vielä vankila. Sinä se olit. Sinä se olit, Claire. Psyykkisillä taikavoimillasi onnistuit houkuttelemaan kaikki tänne. Tarviiks mun mennä mihinkään muualle? Onks missään muualla mitään? No tuo on ihan älyttömästi tutkimatonta, mutta en mä sinne pääse mihinkään. Mikä toi ääni on? Ihme tommonen niinku... Joku satana kanakosia on. Kana huutamassa. Tuskin nyt niinku Claire pystyy jotenkin psyykkisesti niitä kutsuun tänne. Eli mun pitää laittaa se ratti tähän. Ruori, ratti. Taikavehje. Ei tarvi käyttää sitä. Ei tietenkään. Täytyy olla tarkalleen siinä kohtaa. Sä katsoinko mä muuten, onks tässä... Oh, Octa-shaped projection. Käydään katsoa, mitä täältä löytyy. Mikähän mun muuten ammustilanne on? Aika mielenkiintoista, että tommonen niinku... tulee pintaan, kun sä pyöräytät rattia. Otetaan mieluummin tää käyttöön. Sideback. Oh yes. Yes please. Kiitos, kiitos. Tänne näin. Oh yes. Oh yes. Tommosta mä vähän niinku kaipasinkin. There is a lever. Move the lever. Yes. Lähdetään sukeltelemaan. Tää on niinku joku automaattinen sukellusvene tänne. Siis täytyy kyllä sanoa, että tässä pelissä on ihan pölvyjä nää niinku
Kuka rakentelee jotain tämmöisiä niin kuin sukellusveneitä, jotka automaattisesti ohjautuu jonnekin tiettyyn paikkaan ja nousee, kun sä pyörätät rattia kovin? Siis kuka tämmöisiä niin kuin rakentaa? Ei voi niin kuin ihan tehdä perus semmosia. Onks täällä mitään? Satoista vetoa joku kala hyppää tuosta läpi. No ei lyödä vetoa satasesta, koska niin ei tapahtu. Voi saatana, jos joku olisi suostunut siihen, olisi hävinnyt. Mä kuulen suhinaa. Monta täällä on? 3. Okei. Se kuoli siihen. Ah, sielläkin. No ei sinä. Ota vähän nuolia. Tehdään susta neulatyy. No se kuoli nopeasti. Ai sun tuo. Tää on hyvä, kun kamerakulmat on just tämmöset, että sä et näy yhtään mitään. Inkripponeita. Package and similar items have been placed here. Onks täällä mitään muuta? Onks tuossa kartta? Ei. Onks täällä mitään? Ei. Onks täällä mitään? Ei. Onks täällä mitään? Ihan niinku tässä olisi jotain lappuja, mutta ei siinä kyllä mitään oo. Jos katsoo, mitä täältä löytyy. Zombie. Ei. Sä et pysty edes osuun näin. Siis jumalauta. Pystytkö sä ampumaan näitä tällä? No pystyt, mutta... Saatana, jos näinkin... Mitä täällä on? This device powers the porting. Push the switch. Haha, mulla oli kuolemattomuudet. Jumalauta! Apparently a control panel for the lift. Push the switch. Yes. It won't work. Something seems to be missing. Mä tarvitsen tohon jotain. Nää pois. Äkkiä pois. Heippa. Satanan kämäset lepakot. Hei, kato kaloja. Ahven. Ilmiselvä. Bass. Vai hauki. Joku semmonen. Hei! Miksei kukaan sanonut mulle, että tässähän on handgun bulletsia? Vai se, että mä en nähnyt niitä, koska mä en näe saatana yhtään mitään tässä. Pitäisikö tässä pelissä laittaa vähän valosuutta? Mä veikkaan, että tää näkyy striimi ja videolle ihan hyvin, mutta... Onks täälläkin lepakoita? Pitkä silta. Tää ei varmastikaan lupaa hyvää. Okei. Okay. Ei tullut mitään. Mä ajattelin, että tulee jo joku jumpscare. Tuon jotain. Mä oletan, että mä tarvitsen sitä. It's a control panel for the shutter. The markings above the keyhole read K402. It's completely blocked by the load.
Tuolla ylhäällä näkyy tommonen vehje. Tulee vähän mieleen niinku Resident Evil 4. Siinä. Oliks tuossa muuten jotain toi control panel tai toi? Pääseks mä alas? Joo. Tämä. Ei oo mikään. Paljon mulla on hitpareita. Mä oon keltaisella koossa, millä ei menny sentään tolle oranssille, mutta... Mun pitää varmaan tälle tehdä jotain. There is a lever. Move the lever. Ei nyt ihan vielä. Katsotaan mitä täällä nyt on. Ovi. Mähän pääsen sinnekin. Menee ulos. A control panel for the elevator iron bridge. The control lever is missing. Mistä helvetistä mä semmosenkin löydän? Kai mun täytyy sitten tää tehdä. Eipä mulla hirveästi muitakaan vaihtoehtoja. Mitäs tää nyt toimii? Käskee painaa ylöspäin. Sitten painetaan ylöspäin. Mun pitää katsoa muuten tota varjoa varmaan. Mä oletan, että mun pitää ottaa... Joo, edes käskee painaa vasemmin. Mä oletan, että mun pitää ottaa tämä päälle. Sentään näkee ton varjon. Se muuten meni automaattisesti tuohon. There is no need to operate it anymore. Nyt se ainakin on tota... Tuo ylhäällä. Eli mitä tää nyt tekee? It's a control panel for the loading lift. A warning sign is visible. The lift may not operate if power levels are low. Move the lever, yes. No ilmeisesti tässä on power levelit tukkuus. Kuulen zombieita! Lots of zombies. Kiva hattu. Kokonainen jengi. Saatana. Nyt mä pääsen tonne. No, antaa tulla sitten. Antaa tulla pojat. Toi yksi jäi tonne. Tuutteks te? Ottaa vähän nuolia. Älä yritä. No se yrittää vieläkin. Mikä takia nää, jotka tulee lähemmäs, niin ne tota... Ei saatana, sehän on... Pystyks mä osuun tällä tohon? Me otetaan pistoli nyt sitä varten. Vähän niskaan shotteja. Brutaali telotus. Se ei taida olla enempää kuin toi yksi. Tarviiks mun tappaa tota vai voiks mä juosta? Vähän neulatyynyä. Se on elossa vielä. Vieläkinkö? Hei. It's over. He's dead. Tää on kyllä ihan säälittävän tehoton asettaa. Boukani. Mutta ainakin siihen saa näitä helvetin nuolia niin saatanasti, että sama käyttää. Biohazard card. Hetkinen, sanoi Putkinen. A card key shining in silver. You can use this at the military training facility. No hyvä, että se kertoo sen. Mut siis tämähän on tosiaan sinne. Military training facility. No nyt mennään sit takaisin. Ei tuo mitään muuta näy olevan. Mä ainakaan näin.
että mä kyllä näe yhtään muutenkaan mitään. Let us run. Ei tullut vieläkään popupahiksia. Odotin. Mutta koska tää peli varmaan trollaa ja tää spawnaa 10 miljoonaa vihollista aina joka paikkaan, niin täytyy olla koko ajan varovainen. Mulla ei ole vieläkään karttaa. Olisi kiva tietää, mistä sen saako sitä tässä edes. Onks mä missannut sen? Onks se jossain seinällä ja mä oon sokeasti juossu ohi? Sillai perus UFOn man juttuja. Juostaa vaan kaikesta ohi. Ei nähdä mitään. Ja sit niissä tilanteissa, kun ei tavallaan tarvittis tutkia niin älyttömästi, niin sitten hinkataan joka luukku ja seinä. Perus UFOn man. Sit mennään takas. Katsotaan, mitä popupahiksia tulee vastaan. Mulla on toi Inkrippu, niin mulla on muuten hyvin tilaa, mutta mietin, että pitäisikö toi Inkrippu viedä sinne iten bossiin. Se on tässä matkalla. tai matkan varrella. Missäs siellä muuten oli iten bossi? Siellä ei muuten ollut. Training facilityssä. Ei ole. Mä pelkään sitä, että mulla tulee inventori täyteen. Ainakaan tänne ei ole respawnannut mitään. Kun mä mietin, että pitäisikö mun... No kun se tässä nyt vieressä on, niin käydään viemään varmuuden vuoksi noin Inkripponit pois. Ei kuulu täälläkään mitään. The security lock has already been released. Okei. Ja tätä varten mä tarvitsen ne Golden Lugerit, jotka se yksi dumbass vei. Steve. Miten mulla näin vähän on inkrippuneita? Niin toi on muuten se, minkä siihen tarviin siihen. Tajusin justiin. Mä pidän tota healing herppiä nyt toistaiseksi. Mä luotan siihen. Mä muistan, että tässä pelissä oli jotain todella ärsyttäviä asioita. Siis niinku todella ärsyttäviä. Ja mä muistan, että tää oli oikeesti aika vaikea. Ja mä rakesinkin tässä. Katsotaan nyt. Ja tää peli oli siitä ikävä, että tässä pystyy niin jäämään jumiin. Tässä on semmosia kohtia, missä sä voit ihan suoranaisesti jäädä jumiin. Mun ei pidä mennä tonne. Ei ku... Prisoniin. Mä en edes pääse mihinkään. No, mennään katsomaan.
No, just joo. Hetkinen muuten. Aha, mato. Suoraan Resident Evil 3:sta, siitä alkuperäisestä. Mä en kyllä ajatellut jäädä tappeleen tota vastaan. Au. No, nyt voidaan varmaan käyttää toi. Mut onks tossa päällähän on tota... Se ei tainu osua mua. Satanan mato. Mut tossa päällähän oli noita... Shotgun shellsejä. Eiks se ollutkin? Mä en pääse tonne. Nää kaikki on... umpikujassa. Tai siis ei pääse mihinkään noista. Mutta nyt mä pääsen tänne. Tyyd! Saanko arvata 10 miljoonaa poppa? Ei. Onne. Jumalauta! The shooter is blocking the way. It can't be opened from this side. Kuka saatana? Saatanan Alfred. Alfred J. Kvack. Ovi auki. Open the fucking door. Son of a bitch. Son of a bitch. No ei mulla mitään muuta paikkaa kuin tänne mennä. Näyttää taas vaihteeksi semmoselta paikalta, mikä tota... Mitä helvettiä. Ei suotona. Kunnon sniperi. Satana Alfred J. Kvack. Ai! Motherfucker, mä tuun tappaan sut. Ampu mua niskaa. Veti suoraan Coosonille. Ja sit se juoksi karkuun niinku mikäkin... paskahousu. It's locked from the other side. A relief is card. It looks very old. There is an indentation of the indigo blue plate. Aha. Se meni tänne. Haluuks mä mennä sen perään vielä? Mitä täällä on alhaalla? Käydään kattoon. Satanan paskapää. Mua vituttaa tommoset mulkvistit, jotka tulee ammuskelee mua takaraivoon. Satana. Pörkkele. Eihän tässä oo mitään. Mä en näe kyllä yhtään mitään muutenkaan. Ei siinä mitään oo. I must follow Alfred. Ai. Mun ei kyllä pitänyt juosta tohon liekkiin, mutta... päätin sitten juosta siihen. Satanan cheap shot, mulkvisti. Motherfucker. Pitää ampua se. Kun mä saan sen käsiini, niin... kuolema tulee. Pakettiautolla. Nothing. Odottaako se täällä jossain? Sniperina. A card reader, silverin kola. Saaks arvata? Mä lukitun tänne. Ei. Mutta. Handgun bulletteja. Ooh yeah, baby. Ooh yeah. Muuta täällä ei ollut. Ei mitään tossa. Ah. Save a room. Work clothes are hung here.
they must have spent their off hours here. Onks niissä on mitään? Nyt saa muuten inkripponeita. Nyt saa vähän enemmän inkripponeita. Green herb. Mä mietin, että pitäisikö toi nyt... Hei, hei, hetkinen! Hemostati! Aaaa! Nyt mä pystyn viemään tän sille äijälle. Mr. Black Guy. Medicine that is used to stop bleeding. It should be used on someone who is wounded. Aha. Mä pystyn käymään viemään ton sille Ricardoselle. Hei, tuo on muuten kanssa. Green herppi. Tai joku herppi. Green. Mietin, että... Onko siellä toinenkin? The week's work schedule is written here. Inkrippon. Täisköhän tähän nyt seivata? Onko mä edes tehnyt mitään sen arvosta, että mä voisin seivata? Tai mun kannattaisi seivata? Ei kai. Pitäisikö mun käyttää toi healing herppi? Mun kannattaa ainakin varmuuden vuoksi ottaa... Otetaan toi... First aid. Hemostatiki. Mut en mä pääse täältä takaisin vielä. Missäs muuten siellä on itemboksis ja... Täällä. Prisonissa. Toi ei oo muuten itemboksi jäljessä. Täällä ei oo itemboksia. Täällä on pelkästään savejä. Eli mä joudun pitämään tätä sitten mukana. Aa. Joo. Eli, no, pidetään sitä sitten mukana. Koska mä nyt oon täällä, niin... Ja mä joudun kiertelemään täällä joka paikkaan, niin sama kai seivata. Ihan vaan varmuuden vuoksi. Uusi seivi. D-Facility RR. Kun mä joudun kuitenkin kierteleen täältä nyt niinku... Mä en pääse tuolta mihinkään. Vai pääseks mä nyt sinne... Sellariin? Käydäs kattoo. Käydäs kattoo, mitä täällä on. Jos täältä pääsee pois. A card reader, indigo blue in color. No ei pääse. Mikä tää on? It's a breaker for the ventilation device. It is currently set to the on position. No. Eipä sieltäkään mihinkään päässyt. Mä tarvitsen jonkun toisenkin kartin. Ei mitään hajua, mistä sen nyt sitten saa. Niin kun ei oikeastaan hajua muutenkaan mitään. Onneksi toi ei kuluta muuten hipareita toi liekki. Ainakin näin mä oletan. No, ei auta muu kuin mennä sinne. Seuraavaan huoneeseen. Mulla ei ole mitään muuta vaihtoehtoa. Niin täältä mihinkään pääs, ei. Welcome, Claire. Consider
the area you are in, a special Kattoili. Playground I have prepared just for you. Please try and keep me amused, and do not disappoint me by dying too soon. I so want to enjoy this. Siis. Mikä toi on? A shutter is blocking the path. It cannot be opened from this side. Mikä toi ääni on? Niin mitä helvettiä? Okei. Okei, okei. Sydän hakkaa. 200. Ovi aukeaa. Oven takaa esiin tulee. Ei mitään. Selvä. Okei, täältä pääsee alas. Hei. Hei hei. Tuo muuten välkkyy joku. There is a submachine gun, ja tuo välkkyy joku. It isn't loaded. Take the submachine gun. Aa. Tyhjät submachine gunit. There is ammo for the submachine gun. Okei, okay, mun täytyy toi käydä hakee. What? Ei. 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 Ei, mikä se on? Mikä se on? Se huitoo mua kilometrin päästä. Ei saatana, se osaa tehdä tolleenkin. Kuoleeko se ollenkaan? Jumalauta. Okei, nyt ovi aukee. Hetkinen. Se on muuten... The door is locked. I can't open it. Se on muuten joku toinen. Eli sun piti tappaa toi. No. Ja toi ovi aukesi. Mä toivon, että siellä ei ole niitä enempää. Ei täällä ole edes ammuksia tai mitään. Et sä olisit niinku joutunut aika kuseen, jos tota... Et olis tuonut tänne mitään ammuksia valmiiksi. Tosin... Ei... Jumalauta... Se rupistaa! Aha. Matrix, John Steve, Rambo. Ilman katsomatta. Ja se ei pysty tekemään mitään. Oh yeah, that felt good. Oh yeah, that felt good. Don't worry, Claire. Your knight in shining armor is here. Joo. Mäntti. You wish. Se on kyllä niin. Thanks for the help. See? This is why you need me. I got your back. Whatever. Here. Take these. Machine guns? For me? You get a deal in exchange for your Lugers. Okay. Ah. You've taken the cold Lugers. Joo, siis sä saat nyt vaihdettua noilla, mitä oli, niin sillä. Mä olisin halunnut käyttää sitä submachine gunia, mutta no.
This thing is too cool. Yes. Now this is my kind of weapon. Mä en olisi halunnut antaa tolle yhtään mitään. Huh? Huh? This thing's empty. Hey. You cheated me. Up there, plenty of ammo, just for you. Way up there? Give me a boost and I'll get it for you. All right, all right. Ow! My back! You're heavier than you look. Hurry up! Kiitti vitusti. Happy now? En olisi halunnut antaa tuolle mäntille yhtään mitään. Mihin nyt mennään? Now that your knight has made his appearance, he can join you in your descent into death. Aha. Tässä on ihan urpoja nämä hahmot. Ihan suoraan sanottuna. Ainoa siedettävä on Claire tällä hetkellä. Ja se Ricardo. Okay, let's do it! Let's do it! Right here, Claire. Time to test out my new toy! Yeah! Okay! Let's go! Siis mitä, saaks mä pelata Steveillä? Kuolkaa kaikki! Onks tällä edes mitään itemeitä? Ei. Eli, mikäs toi on? Family picture. It's a picture of Steve and his parents. Jännittävää. Okei, Steve. Rockford Prisoner 267 Criminal. Steve Burnside. Toi Steven kuva näyttää kyllä aika aikamoiselta. Isä! Ihan se on vielä jotain lisää. Ota vähän mun machine guni. Saaks tätä edes auki? Card reader, indigo blue in color. It's electronically locked. Hei hetkinen! Tuollahan näkyy olevan joko shotguni tai joku muu. Se voi olla grenade launcherikin. Shotgun tai grenade launcher. Nice. Paitsi että mä en pääse sinne. This cannot be used with a submachine gun. Ai, siinä on grenade launcher. No et sä niillä mitään te, Steve. Let's go! This is my submachine gun! You dead? There's... Sit tuollakin on muuten. You dead? Yes. Täälläkin on. It's secured with a simple lock. Ai niinku lockpikki? Hmm. Siis tää Steven niinku... Yeah. Shut the fuck up, Steve. There is a handgun part placed on the work desk. Cannot be used with the submachine gun. Chemicals used for gun maintenance. Tuossa on niinku ihan selkeästi. Tuossa on myös... This cannot be used with the submachine gun. Anna on kaikki Clairelle. Et sä Steve ansaitse yhtään mitään. Ei se mitään. Ammu kaikki, ketkä... Niin saa tota... Toivottavasti se on sitten sillä, että mun ei tarvitse Clairella käyttää ammuksia. Vähän hoitelee kaikki täältä. Ota sitten vähän kronuja. It appears to be a notice regarding the device. It's 2:30 period. Mieläks niitä on? Selvisiksä siitä räjähdyksestä justiin?
Noi ei selviä. Aa, overtaker on Indigo Blue Carri. Ja tää on täällä. It's a machine used for ventilation. It seems to have been in use for a long time. Niin siis en mä... Mun ei tarvitse tota... Tai mä en pysty tekemään tolle mitään muutenkaan vielä. En mitään hajua, mistä sen kortin löytää. Mitäs täällä on? Caution. Breaker may fail due to overload. In case of failure, raise the lever as illustrated. The ventilation device will resume operation. Siellä oli ventilation päällä. Ventilation. Täällä ei kuulu ainakaan mitään. Suora tunne. Eikö tuossa joku... Ketä? A relief of a bird looking face. Hän kan kuulet saritumaan. Ah. It was dirty work, but this area is now clean. See? You can depend on me. You see? This thing is a lot more reliable than any person. Than people? Steve. What were you doing here? Who brought you here, and where is your family? Shut up! I don't want to talk about it! Siis tää niinku... Steve... Steve... Oh, Steve... Never mind. Let's get going. Ai siis mitä? Pakottaako se mut tulee sen Mantin kanssa? Oh, Steve. Hissillä mennä. Shut up! I don't wanna talk about it! Rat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 
No. Mitä helvettiä? A card reader, indigo blue in color, it's electronically locked. No mun kyllä pitäis varmaan kohta sitten saada. Pääsis mä takaisin? I must follow Steve. No tota, ei todellakaan tarvitse seurata mitään Steveä. Jos multa kysytään, Steve voi vaikka mennä satana happokylpyyn. Niin turha tyyppi kuin voi olla. No okei, okei. Ei voi sanoa. Auttu se mua tossa jonkin päin. It seems that I can't descend from here. Asiat menee kyllä monimutkaiseksi. No siinä se nyt on. Noniin. Just. Suoraan Resident Evil 2. Tippuu vaan. Claire, are you okay? Näytänkö mä OK-lta? No. Ammu sen nyt, saatana. Niin kuin sano, ei olisi pitänyt seurata. Sieltä se tulee aina pusu. Kimikakis. Se oli sen isä. Niin siis, ei se mitään. Ei tossa varmaan olisi muuta kuin Claireinkin ihan saatanasti, ja Claire olisi kuollut. Steve. Jos olisi vaikka aikaisemmin tehnyt se. Steve, you okay? Se oli heitä zombie. Niin sitä nyt en kannata miettiä. Father.
Tää. Dad. I used to work for Umbrella. Tried to steal information. Intending to sell it off to the highest bidder. He was caught. Mom was killed. And we were sent here. Oh, Steve. He was a fool to do something so reckless. So stupid. Aika hyvä musa. It's okay now. Just rest. No voi, Steve. Se oli surullinen tarina, mutta mä silti voi antaa anteeksi sulle tuota sun huonoa ääninäyttelyä. I should leave him alone for now. Steve's father, he is obviously dead. No niin, se varmaan oli jo aikaisemminkin, kun se oli zombie. Mä pääsen tonne huoneeseen. Mä pääsen tonne alahuoneeseen. Nyt paikat alkoi aukenee. Kauan sä nyt meinaat sitten siinä makailla? Tosi oikeastaan ihan sama mulle. Voit jäädä siihen vaikka loputtomiin. Ah, handgun bullets. Nyt mulla on noi cold lookerit, joten mä pääsen sinne huoneeseen. Ja itse asiassa täältähän mä pääsen ulos ja sinne. Mutta mitä tuolla on? Pystyks mä menee nyt tonne hissiin takaisin? Hakeen noita tavaroita. Mä en oo vieläkään löytänyt kyllä save roomia täältä. A large size relief. The imagery appears to be telling a legend. Tai siis on. Nyt mä muuten pääsen tonne. Mä pääsen tonne takas nytte. Mä saan noi auki, joo. A lift. The battery has been removed. Paitsi jos se... taas tota... tulee jumittaan mut. Aeroscrap is blocking the battery outlet. How inconvenient. It's under repair. I can drive it. No mä nyt hirveesti haluaiskaan. Niin siis... me käydään ensiksi täällä. Ihan senkin takia, että mä voin aukaista ton oven tosta. Ei. Koirio. Paljon koirio. Koirio. Paljon koirio. Niitä on kaksi. Onneksi näissä vanhoissa pystyy luuppaan näitä. Paljon mulla on ammuksia? Miksei nää kuole? No ne. Saatana. Saatanan koirat. Houganar. Joo. Ja mä pystyn käymään siellä. You've unlocked the door. Hyvä. Mä pystyn käymään sen Ricardon luona. Mutta ehkä mä... An old tank is being displayed here. This could be suited to Alfred's tastes. Mitähän muuta täällä ei ole oleva. Et siis ainoahan oli... Toi on muuten toi etuovi. Onks siellä vielä tuo... se mato. Mato. Ja lisää näitä. Ja mennään sitten tänne. You've unlocked the door.
Mitä löytyy täältä? Tuossa on toi hissi. Mitä täältä löytyy? Vähän nuolia. Onko sä elossa? Tätä on oikeastaan a card reader, indigo blue in color. Mutta mä pääsen tonne kuitenkin. Mitä täällä on? Handgun bullets. Mä edes nähnyt niitä. No yhtään mitään. Pitäis laittaa vähän gamma. No tää on yksi pieni huone. Joten mennään sinne. Onks tossa inkrippuneita? It seems to be a picture of this room. Aaaa, tossa on muuten toi. Ja tota... A man's portrait is displayed here. Toi näyttää, että täällä pitäisi olla patsas kanssa. Patsas. Taulu. Taulu. Patsas. Sama asia. Mutta nyt mä saan tän. Eagle Blade. Ashford Family's Crest. An eagle grasps a gold halberd. The indigo blue blade portion appears to be made of special alloy. Mutta nyt kun mä mietin, oliko täällä? Joo. Tää menee myös tonne. Ja koska mun tarvii mennä tonne prisonille joka tapauksessa, niin ehkä mä voisin käydä tuolla. Mä saan sieltä nuo lootit, mitä siellä on. Totta, totta. Mulla jäi tonne boksiin meinaan itemeitä. Joo, joo. Aivan. Kyllä. Eli periaatteessa sinne varmaan kannattaisi mennä seuraavaksi. Mä en ole seivaa mitään. Ei mun tarvi. Ehkä mun kannattaa käydä tuo alakerrassa. Mä tosin on itemit ihan täysissä. Siellä oli granadeja. Mä en saa tota vielä, koska siellä oli indigo blue. Eli handgunneja, upgrade. Samari, ku... No siis mähän pääsen item boxille. Tonne. Totta, totta. Mä pääsen tonne. Joo. Eli. Mä menen etukautta sinne. Tonne mä en pääse, se vaatii avaimen. Tonne mä pääsen, tonne mä pääsen. Vieläkö sä täällä oot? Lähden nyt jonnekin. Menny jonnekin. Siihen kannata jäädä. Voi tulla mato syömään. Aivan niinku tässä päällä olisi tota... Noita... Ai! Mitä helvettiä? Mitä helvettiä? Ja mä oon Cautionilla taas. Mä... Fucking lauta. Tälle ei voi vielä tehdä mitään. Ventilation is not complete. Mut siis...
Just. Joo, mä pystyn käyttämään tätä. Ja jos nyt saatana mut laitetaan tota... Jätetään jumiin taas, niin... Ei, sentään. Niin ei hyvää seuraa. Täällä on jotain. Ei. Koiria. No, ei muuta kuin pistooli käteen ja... Pistoleero käteen ja hoidetaan homma kotiin. Siellä kaksi. Siellä ne ärisee. Tulkaa nyt sitten. Tuutteks te? Joo. Kyllä ne kuoli nopeampaa. En tiedä. Oli heikompaa rotua, kato. Niin mä pystyisin laittamaan tän tohon ylös kanssa. Mut mitä jos mä en halua? Jotenkin tuntuu, että mä haluan mennä takaisin sinne. Sinne prisoniin, koska mä joudun sinne meneen. Pystyisin laittamaan sen tähän kanssa. There's an indication for of the indigo blue plate. Mutta mä käyn laittamaan sen ensiksi sinne. Mä saan tän auki. Tänne ei pääse enää. The door is locked. I can't open it. Mä en pysty meneen tonne. Mutta mä voin käydä save-ruumissa. Laitetaan noi tonne. Tarviks mä tätä enää? No en mä ainakaan vielä, koska mun täytyy saada se... Se ovi auki. Cold Lugerit on siellä. Siinä on itemboxin vieressä, joten mä en tarvitse. Eagle Blade mä tarvin loppujen lopussa. Mä joudun käyttämään kaikki saatana hiilit oikeasti. Siellä oli ihan aika paljon tavaraa siellä alhaalla. Mutta toivottavasti sinne ei jäänyt nyt. Mä otan ton varmuuden vuoksi. Mä käytän sen sitten, jos tulee semmoinen tilanne. Mä toivon, että ne jäänyt muistiin sitten ne, ketkä toi tappo toi. Steve. Steve. Stevi. Ja sit mennään hakemaan ne. Mä en pääse valitettavasti tosta alas, koska siinä on... Indigo Blue, jota mulla ei ole. Joten mä joudun kiertämään sieltä takakautta ja mä joudun kiertämään sen madon kautta. Mutta tähän kiertelemiseen on tottunut. Ei tonne.
Ja nyt katsotaan, ettei saatana... Sieltä se yrittää tulla. Melkein saikin kiinni. Onneksi ton varmaan pystyy aika hyvin dodgeen. Kun vain juoksee. Hei! Steve on lähtenyt menee. Viimeinkin. Se otti isänsä ruumiin mukaan. Kai se ei jonnekin hautaa. Yläkerrassa ei ollut mitään. Toi vaatii Indigo Blue. Mutta basementtiin. Sieltä löytyy aika paljon kamaa. Se oli granadeammoa. Se oli se granadelauncher, mutta mä en taida sitäkään saada. Sitten siellä oli jotain upgradeja ja muita. Ja jos nyt Steve hoiti hommansa, niin täällä ei pitäisi olla enää mitään. A relief of a weird looking face. Ei ollut muuta. Jos tila tulee täyteen, niin mä käytän ton healing itemi. Oliko täällä mitään muuta? Näy. Sitten tänne. Joo, toi on Indigo Blue, eikö ookin? Tää oli tää Granada Roundsi. Indigo Blue. Mitäs täällä on? Täältä me tultiin. Kuulen ääniä. Okei, eli sit kun mä pääsen tonne, niin siellä ilmeisesti odottaa pari kaveria. Kiva. No, sit tänne. There's nothing useful. Ei oo mitään. Täällä oli lisää granadeja. Ah, niin joo. Mä en pysty aukaseen tota. Onks täällä mitään? Chemicals used for gun maintenance. Hei, tuo on ihan selvästi joku niinku itemi. Että mä en saa sitä. There is a handgun part placed on the work desk. It cannot be used with the M93R. Mihin mä sitä sitten tarvitsen? Handgun bulletseja. Memories are posted here. There's nothing of interest here. Osittain vähän turha reissu kyllä. No. Kai mun on sitten pakko mennä tonne prisonille. Mieti, että mä en oikein luota siihen, etteikö tässä tulisi jotain. Tulisi jotain taas pop-upia. Pitäis varmaan seivata. Koska mä viimeksi seivasin? Eikö se ollut ennen sitä letkukättä? Oli. Oli joo, se oli ennen sitä letkukättä. Eli tota, mä en halua niitä sen letkukäden kanssa ruveta kähiseen uudestaan, jos mä satun vaikka kuolemaan.
Joten mä käyn seivaa. Plus se, että mun tarvii viedä noi granatet muutenkin. Toi mato kyllä yrittää. Mun täytyy viedä tosiaan noi granatet muutenkin tonne. Boksiin. Toivottavasti nää ei oo respawnin nää koira. Tuntuu vähän niinku mä olisin aina cautionilla tai jotain. Niinku joka ikinen kerta. No ei yllätä, kun tää on semmonen vaikee. Ei mulla ollut muuta kuin yksi. Ton mä tarvin sinne. Tarviks mä Biohazard Guardia? Mä oikeestaan tiiä. No kai mä sen nyt pidän kanssa sitten. Näitä alkaa oleen taas näitä. Ja mä pidän varmuuden vuoksi toi yhden Healing Herbin. Ihan vaan varmuuden vuoksi. Ja sitten sen jälkeen jatketaan, kun ollaan päästään eteenpäin. Jep.